Kuka se sieltä soittaa? Aamujen aamua, se on Sikatopi ja 62 ja Asfaltinen. Siis tajutko tuota ääntä on ollut niin ikävä. Oikein hyvää huomenta ST62. Oikein hyvää huomenta Anni, että sen tuntentu entinen nykyinen Haukala. Mitäs sulla sydämellä? Kypärä. Yllätys. Kerrotaan myös meidän kuulijoille, siis linjojen toisessa päässä on legendaarinen aamulypsyn kuljetusalan ammattilainen ja logistiikkapäällikkö. Ei sentään. No en sentään ole. No kyllä näin. ihan ytissä pysy. Joo. Hei, Sikatopi 62. Mistä tää 62 tulee tähän? Sehän on syntymävuosi. No näin juuri. Ja sä työkses niin... Rattia veiva ja sprinteritä vielä ojaan. No niin, justiinsa näin. Oho. Mä muistan meidän ensimmäisen puhelun ehkä noin 5 vuoden takaa, niin sä puhuit silloin paljon juuri sprinttereistä ja siitä, että kuinka paljon... Miten hyviä autoja ne on? Niin, miten nykypäivän? Miten on vuosi mennyt? Sä ajat edelleen ihan autoa ja kaikki on niin kuin ennenkin. Ajan kädet on vielä toimii ja jalat toimii ja ajatus ei enää luista. No mutta eihän sullehan riittää, kun vaan maisemat vaihtuu ja silmä lepää. Joo, mä oon miettinyt myös tommoset, että jos akkakin vaihtuisi, niin se olisi tietysti. No se on tietenkin sekin. Miten liikenteessä, onko sprinterikuskit jättänyt sut rauhaan? Ei ne osaa jättää. Kyllä ne tunnistaa se kalutun hirvenkallo siitä lasin vierestä, niin Sulla on semmonen siinä roikkuu. Siinä se on etulasin vieressä, niin kyllä ne tulee aina jotain avautumaan noin niin sanotut pienen harjoittelijat. Okei, miten on talvi mennyt? Onko tämä ollut ammattiautoilijalle enemmän tai vähemmän hyvä talvi säiden puolesta? No säiden puolesta ne, mitkä ajaa esimerkiksi lunta, niin niillä on ollut helvetisti duuneja. Sanotaan, että työllisyys on ollut kova. No niin. Joo. Okei. Mutta muutenhan ihmistä ei enää osta hirveät mitään, kun on tää lama. Okei, niin ei ole tavara liikkunut. No kyllä se on pakko liikuttaa, kun eihän nykyisin enää, kun kukaan ei uskalla rupea ajaa. Aha. Saanko mä kysyä, missä päin sä Sikatopi tällä hetkellä olet? No vitostiellä. Okei. Ja ajo tietää suurin piirtein paikan. Konginkangas laukaa onko? Akselilla. Siinä välillä. Niin kuin tietenkin justiinsa, joo. Miten ootko tällä hetkellä taukopaikalla vai istutko kopissa? Mä hytissä istun. Hytissä, anteeksi, joo. Kopissa. Koppiin mä en vielä halua, sanotaan näin. Että kyllä varmaan sekin aika koittaa vielä, että sinne. Onko suosikki taukopaikka muuttunut vai onko se vielä legendaarinen aakkosasema? No, sanotaanko näin, että kun se tarjoaa kuitenkin parhaat suihkut. Että ruoasta mä en niin tiedä, mutta suihkut on hyvät. Onko sulla vielä se koira? Ai, sprinterikoira. Joo, kyllä se. Sanotaan, että nyt se on jo niin huonossa kunnossa, että sillä vuotaa stefat niin pahasti, niin mä en pysty pitämään enää hytissä. Just. Hei, Viime vuonna mä vielä pidin, niin oli niin hirveä haju siellä hytissä, niin ei pysty enää. Jopa mäkin muistan sen kaikista tärkeimmän asian, mikä pitää muistaa, että kun tavataan huoltoasemalla, missä on erikseen rahtareille oma puoli, niin onko joku sellainen pieni muistutus, minkä haluaisit? Älkää tulko sinne, jos teille ei ole mitään asiaa. Älkää edes kurkat. Hei, Sikatopi 62, oli kiva kuulla mestarista pitkästä aikaa. Hei, turvallista ajoa ja... Kaikkea hyvää, jos pystyy toivoon, niin kyllä tiedät. Pieni pätkä. Matti Esko. Joo. Hyvä nähdä, moi. 3 sisään. Mortse. 3 silmää ja uusia seikkailuja.